Jumala sodassa on se aihe. Ja monesti ajatellaan, että kun puhutaan hengellisestä sodankäynnistä, me ajatellaan, että me ollaan sodassa. Ja me taistelemme. Mutta mitäs jos me katsotaan se Raamatun perspektiivi tästä sodasta? Mä oletan tai väitän tänään, että me tullaan näkemään, että Jumala on sodassa. Sillä lailla hänellä on vihollinen ja viholliset. Ja ei kaikki ole niin kuin aina niin päivänselvä. Että kyllä se lopputulos on selvä, sanassa luetaan, mutta tämä sota, se elää koko ajan. Ja Jumalallakin se elää. Mä väitän näin. Ja se voi olla meillä aika vaikea alussa hyväksyä. Mä muistan itse, kun mä aloin niin mietin näistä asioista, jotenkin mä koen, että voiko oikeasti ajatella näin, että Jumala ei ole täysin kontrollissa. Ja mä haluan sanoa heti alussa, että ei tule yllätys teille. Että se pointti, mitä mä nyt näytän tänään, on se, että Jumala ei ole täysin kontrollissa. Ja tämä voi olla meillä vaikea niellä, koska meidän Jumalan kuva on sellainen ehkä, että se on hyvin tärkeä meille, että Jumala kontrolloi kaikki. Mutta mä haluan niin purkaa tämä ajatus tänään ja vähän katsoa, mitä sana sanoo Jumalasta. Ja mä uskon, että lopulta meillä oikeasti ei meille semmoinen niin kuin, tilanne, missä me ollaan niin lähdetään täältä ihan niin pelossa, että voi ei, nyt Jumala ei ole kontrollissa, mitä nyt tulee tapahtumaan. Ei näin, vaan oikeasti meillä avautuu eri näkemyksiä Jumalasta ja ymmärrys siitä, mitä Jumala tekee. Meidän rooli Jumalan kanssa. Mä väitän, että me ollaan niin rohkaista tämän lopussa, ainakin se on mun toivomus ja päämäärä. Niin. Jumalan sotilaat. Mikä on roolimme tässä maailmassa? Eli olemme Jumalan vapaita toimijoita. Englanniksi sanotaan, we're God's free agents. Ja tämä on tärkeää ymmärtää. Heti alussa haluan tämä sanoa, että Jumala, kun hän loi ihmiskunta ja samalla kun hän loi enkeleitä myöskin, hän teki radikaali päätös, joka kertoo aika paljon hänestä. Että hän päätti, että hän ei pitää täyskontrollia itselleen, vaan hän luo semmoisia olentoja, joilla on vapaus toimia. Ei vaan the appearance of freedom, vaan heillä on oikeasti vapaus. Enkelit ja ihmiset. Ja tämä on niin kuin tärkeää meidän ymmärtää sitten, jos me ollaan Jumalan sotilaat, että me ollaan vapaita toimijoita. Joku voi sanoa tietysti, että jos joku ei ole uskossa, onko ne sitten vapaita. Jos on nähnyt se leffa, esimerkiksi Matrix, me tiedetään, että niin kuin siinä leffassa kuvataan ihan, myöskin sanassa kuvataan, että ihminen, joka ei ole uskossa, hän on kuitenkin orja, vaikka hän luulee olevansa vapaa. Ja kun sitten tullaan uskoon, Jeesus vapauttaa meidät ja me ollaan sitten varmasti, me päästään siihen, mihin Jumala on kutsunut meidät ihan alun perin olemaan vapaita toimijoita tai free agents. Ja toinen asia, mitä heti alussa haluan sanoa, on se, että Jumala puhuu meille sitten suoraan. Tämä on aika radikaali juttu. Mieti siitä, että tässä sodassa, että Jumala pystyy puhumaan meille suoraan sydämemme kautta, kun hänen henki asuu meissä. Ja se on aika radikaali juttu, jos miettii niin kuin saatanan näkökulmasta. Tämä on niin kuin hyvin huono juttu oikeasti. Että mä tuun näyttämään teille yksi raamatukohta myöhemmin Danielin kirjassa, missä Daniel rukoili ja hänen piti odottaa, että se vastaus tuli. Enkelin piti tuoda hänelle. Mä väittisin, että tänään, että semmoisia viestiä, missä on niin kuin Jumala puhuu meille, meidän ei tarvitse odottaa, että joku enkeli tulee kertomaan meille vastaus. Vaan me voidaan oikeasti kuunnella Jumala ihan tässä ja nyt. Me voidaan rukoilla ja hän voi puhua meidän sydämellä. Mä en ymmärrä tietysti, miten hengellisellä puolella asiat toimii, enkä mä ole mitään eksperti siinä. Ja sana ei ole hyvin selvä näissä kaikesta sillä lailla, mutta me tiedetään kuitenkin, että me voidaan kuunnella Jumalan ääni. Kuka vaan uskovainen. Ja voi harjoitella tämä asia. Ja Jumala haluaa puhua meille. Tämä on mahtava juttu. Ja mä väitän, että me käytetään hyväksi tämä asia. Koska tässä sodassa se on olennainen. Se on todella olennainen. Ja sitten saatana nimenomaan pelkää juuri tätä. Ja sitten se kysymys, mikä nousee tässä alussa sitten, on se, että pelkääkö saatana sinua?
että mä kuulin kerran yksi saarnaaja, Curry Blake, joo, se on sen nimi. Ja hän puhuu siitä, että sen pitäisi olla näin, kun minä nousen aamulla sängystä, kun mä herään, että alkaa soi hälytykset saatanan pääkeskuksessa. Nyt hän nousee. No niin, nyt hän lähti keittiön. Mitä hän tekee seuraavaksi? Mihin hän nyt menee? Ja hän niin kuin seurasi mua tavallaan, että kun saatana ei tiedä koskaan, mitä voi tapahtua, jos me oikeasti ollaan yhteydessä Jumalan kanssa. Niin, ei hän pysty lukemaan meidän ajatuksia. Me monesti annetaan enemmän voimaa saatanalle kuin mitä hänellä oikeasti kuuluisi. Ei hän voi olla joka paikassa, niin kuin Jumala, hän ei oikeasti voi olla läsnä kaikkialle. Ja ei hänellä ole kaikki voima sillä lailla myöskään. Hän on hyvin rajoitettu monella lailla. Hän tutki meitä ja hänellä on kyllä tuhansia vuosia kokemusta siitä, että hän osaa lukea ihmisten niin kuin käyttäytymistä sillä lailla ja sen perusteella niin kuin ymmärtää, miten ne ajattelee. Mutta jos me ollaan yhteydessä Jumalaan, me ollaan hyvin spontaanisia sillä lailla, hyvin arvomattomia. Ja ajattelen siitä, mä tiedän itse, kun vaikkapa on ollut niin kuin oikein niin kuin välttämässä hengessä ja rukoilu ja menen vaikkapa kauppaan ostamaan maito perheelleni ja leipä. Ja siinä jonossa mun edessä on vaikkapa joku henkilö, jolla on vaikka kepit. Ja mä rukoilen, että Jumala avaa mulle mahdollisuus, rukoilla tähän ihmisen puolesta, että jotain tässä tapahtuisi. Yhtäkkiä vaikka se ihminen pudottaa jotain ruokalattialle, mitä hän olisi ostamassa. Ja mä autan häntä nostamaan hänen ruoka siinä kasalle. Ja sitten keskustelu alkaa ja mä sitten ihan uskallan vaikka sanoa, että hei, voinko mä rukoilla sun puolesta, sun jalan puolesta, kun minä olen uskovan, mä uskon, että Jumala parantaa ihmisiä. Ja hän hyväksyy tämän asian ja mä rukoilen ja hän vaikkapa paranee siinä. Ja ihmiset on siinä ympäri katsomassa, mietin nyt saatanan näkökulmasta. Tämä on kamala tilanne. Hän ei voi mitään. Ei hän osannut odottaa tällainen tilanne. Ei hän voinut niin kuin suunnitella mitään. Lähettää niin kuin joukut etukäteen niin kuin valmistelemaan se tilanne tai vastustamaan. Hän on täysin kädetön siinä tilanteessa. Saanko kysyä väliin? Joo. Jos näin on, niin pitäisikö meidän sun mielestä sitten olla puhumatta ulos ääneen suunnitelmia? No, en mä tiedä. Mä oon sitä mieltä, että niin, no emme ajattele näin oikeasti, koska mä kerron yksi esimerkki omasta kokemuksesta. Nämä on tietysti kokemuksia, voi olla eri mielipiteet, mutta ainakin kun olin yhdessä koulussa töissä vuosia sitten, mä muistan, että mä rukoilen, että Herra suojele minua, että vihollinen ei näkee minua tässä. Mä saan toimia aika vapaasti. Ja sain 3 vuotta siis tehdä ihmeellisiä asioita ja puhua asioita, ja mitä ei olisi niin kuin, se oli normaali koulu, siis ei kristillinen koulu. Ei olisi periaatteessa voinut toimia näin, saanut toimia näin, mutta kuitenkin mä sain. Että mä uskon, että ei vihollisella, niin kuin sanoin, hän on rajoitettu määrä työntekijöitä. Että ei hän niin kuin voi koko ajan olla läsnä kuuntelemassa meidän juttuja. Ja jos me ollaan Herran kanssa, meillä on myöskin omia enkeleitä, mä uskon, jotka mitä suojelee. Ja jos meillä on, niin kuin, eletään niin rukouksessa, ihmiset rukoilevat myöskin meidän puolesta, kyllä mä uskon, että me voidaan turvallisesti puhua näistä asioista. Niin, pelkääkö saatana sinua? Hänen pitäisi kyllä pelätä meitä. Yksi juttu, mitä muistan aikanaan nuorena uskovaisena, kuuntelin tai luin oikeasti, silloin ei ollut podcastit, tämä Neil T. Anderson, hän on baptisti teologi. Oletteko te kuullut hänestä? Hän on kirjoittanut tämä niin kuin, Freedom in Christ, muistaakseni. Ja tämä Bondage Breaker, se on suomeksi, en muista nimet, mutta joo, enemmän kuin voittaja on yksi ainakin suomeksi. Ja hän on käynyt kai Suomessa ja ainakin TV7 voi katsoa hän opetuksia. Ja siinä on niin kuin suomenkielinen tekstitys, ne löytyy siinä arkistosta. Ja olen käyttänyt hänen materiaalia tosi paljon baptistin pastorina ja myöskin muutenkin nuorena pastorina. Ja siinä hän puhuu siitä, että Raamattu ei anta meille lupaa pelätä saatana. Nimittäin Raamattu ei haluaisi, että me pelkäisimme saatana. Me voidaan ajatella, että se on ihan järkevä pelätä saatana, mutta Raamattu sanoo vaan, että me niin kuin, ainoa oikea pelko on Jumalan pelko. Ja se on ihan eri asia. Mutta saatana voi kyllä pelkää meitä. Mun mielestä se sillä lailla, koska jos me ollaan yhteydessä Jumalaan, ja kyllä hän pelkää, se on ihan selvä juttu. Ja hän ei halua, että me eletään niin kuin yhteydessä Jumalaan. Mä väitäisin, että tässäkin meidän työssä, HOTS-työssä, mitä aloitettiin tässä seurakunnassa,
aikanaan, 5-6 vuotta sitten, mitä se oli. Alussa me nähtiin paljon ihmeitä, ihan oikeasti. Ja sitten jossain vaiheessa sitten ei niitä ollut. Ja oli tosi kuivaa, että ei tullut ketään meillä niin rukoiltavaksi siinä myöskään kadulla. Ja mä mietin siitä. Mun teoria siinä on se, että ensin, kun vihollinen ei tiedä meistä mitään, kuka me ollaan, joku muutama ihmistä, joka vaan yhtäkkiä päätti pystytä teltta keskellä järvenpää ja alkaa ruuhalla ihmisten puolesta. Se oli täysin niin kuin puun takaa. Ja siinä Jumala pääsi niin kuin toimimaan. Mutta sitten, kun vihollinen heräsi, hei, tämä on huono juttu, ja niin kuin hän niin kuin alkoi niin kuin sitten sitä vastaan toimia. Ja me löydetään Raamatussa ihan esimerkkiä siitä Danielin kirjasta. Niin kuin Daniel ensimmäinen kerta rukoili Jumalalle, vastaus oli, se tuli heti saman tien. Mutta toisella kerralla, kun hän rukoili, me nähdään, että se vastaus, se kesti, ja me luotaan myöhemmin, mikä siinä oli. Mutta mä nyt menen siihen. Joka tapauksessa, eli tässä on niin kuin yksi Raamatukohta, mikä vähän niin kuin, tai tukee oikeasti tämä käsitys, että me eletään sodassa. Voisiko vaikkapa Virpi lukea? Efesolaiskirja 6:10-18. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyydensä voimassa. Lukekaa yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haamiska. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikissa ottakaa uskon kilvi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuoret. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Tässä on toinen kohta, kun mä mainitsin, että meillä on aikamoinen etuoikeus, että me voidaan kuunnella Jumalan ääni tässä Uudessa liitossa ja Jumala voi puhua meille suoraan. Tässä on esimerkiksi Vanhassa testamentissa, missä Mooses profitoi tämä asia. Ja mä pyydän vaikkapa, näet sä sieltä selkeästi ja teksti? Joo, koko pätkä. Joo. Niin Mooses meni ulos ja kertoi kansalle Herran sanan. Sitten hän kutsui kokoon 70 miestä kansan vanhimpia ja asetti heidät majan ympärille. Silloin Herra astui alas pilvestä ja puhutteli häntä, otti henkeä, joka hänessä oli, ja antoi sitä niille 70 vanhimmalle. Kun henki laskeutui heihin, niin he joutuivat hurmoksiin, mutta sen jälkeen he eivät enää siihen joutuneet. Mutta leiriin oli heitä jäänyt 2 miestä. Toisen nimi oli Eldad ja toisen nimi Medad. Henki laskeutui, sillä hekin olivat luetteloon merkityt, vaikka eivät olleet lähteneet majalle. Nämä joutuivat leirissä hurmoksiin. Silloin riensi muuan nuorukainen ja ilmoitti Moosekselle sanoen, Eldad ja Medad ovat joutuneet hurmoksiin leirissä. Mutta Joosua, Nuunin poika, joka oli ollut Mooseksen palvelija nuoruudestaan asti, puuttui puheeseen sanoen, oi Herra Mooses, kiellä heitä. Mutta Mooses vastasi heille, oletko kateellinen minun puolestani? Oi jospa koko Herran kansa olisi profeettoja niin, että Herra antaisi henkensä heihin. Niin, Mooses oikeasti tässä profetoi, mitä oli tulossa. Että me ollaan profetallinen kansa, profetallinen yhteisö, koska Jumala puhuu meille kaikille ja haluaa puhua meille kaikille tänään. Se voi olla, että jollakin on ehkä enemmän tehtäväkseen tai enemmän niin kuin tällä alueella toimia, sillä on enemmän lahjakkuutta, mutta silti Jumala haluaa puhua kuitenkin meille kaikille koko ajan ja meidän kaikkien kautta myöskin, vaikka jollakin voi olla, niin kuin sanon, enemmän lahjakkuus sillä alueella. Hurmoksiin joutuminen on vähän oudosti ilmattu suomeksi, koska näissä ruotsissa ja englanninkielisissä se on aina profesyit ja profeterade, eli profetoivat. He profetoivat, niinpä. Se on se ajatus kuitenkin siinä. Joo, ja sen takia me nimenomaan... Se on hankala sana, sitä ei oikein ymmärrä. Niin, se tulee mieleen joku shamaani, joka on hurmoksessa. Eli mä en tiedä, miksi ei se ole käännetty tuossa. Tai peruskaisuutta. Niinpä. No, miksi emme elää niin kuin sotilaat? Mä menen suoraan asiaan, koska totuus on se,
että meidän tilanne länsimaailmassa olisi erilainen, jos me kaikki elättäisiin niin kuin sotilaat sillalla, jos me tajuttaisiin, että tämä on sota ja elättäisiin niin kuin sen mukaan. Mä väitän, että se ei ole, että me emme niin kuin elä näin. Puhun itselläni myöskin. Ja tässä on niin kuin muutama asia, mitä mä oon miettinyt lähiaikoina, ja mä uskon, että tämä on vaan niin kuin osa totuutta. Varmasti jokaisella olisi lisättävä tähän listaan ja omalla kohdalla erilaisia haasteita, mitä estää kasvua tai oikeanlaista toimintaa. Ensimmäinen asia, mistä haluan puhua, on se, että meillä on vääristynyt evankeliumi monesti. Eli mä oon puhunut tässä viikon aikana oppilaille myöskin koulussa, että länsimaailmassa meidän evankeliumi on muuttunut aikanaan. Että se ei ole enää, siis pelastus tarkoittaa meille, että mä rukoilen joku rukous, että mä pääsen taivaaseen. Että mä tuun uskoon, että jonain päivänä mä oon Jeesuksen kanssa taivassa. Tämä on se perusevankeliumi. Ehkä, en mä sano, onko se suuri osa ihmisiä, mutta aika paljon kuitenkin ajatellaan näin. Jos kysyy joltakin, mikä on evankeliumi. Mutta Raamattu ei kuitenkaan opettaa tällainen evankeliumi. Ei se löydy missään Jeesuksen opetuksessa eikä Paavalin opetuksessa. Mä voin sanoa, tämä ei ole mun mielipide, tämä on faktaa. Pelastus ei ole koskaan tarkoittanut vakuutus, että sä pääset taivaaseen, kun kuulet. Ihan niin kuin laulettiin aikaisemmin, ajatus on se, että me tullaan uskoon ja sitten Jumala alkaa hänen työnsä meissä, että me tullaan Jeesuksen kaltaisuuteen. Ja siinä on kasvuprosessi, mitä pitäisi tapahtua. Eli se on liitto. Me tullaan liittoon Jumalan kanssa. Mä käytän niin kuin esimerkiksi oppilalle, että mieti siitä, että vaikka se on vähän niin kuin, tämä evankeliumi tänä päivänä on vähän niin kuin joku menee kadulle, joku poika tai nuori mies näkee nainen siellä ja rakastuu saman tien hänen ja sanoo, että ton kanssa haluan mennä naimisiin. Se menee saman tien hänen luo ja sanoo, että hei, meet sä mun kanssa naimisiin. Ja nainen sanoo jostain syystä hänkin niin kuin hurmuksessa tai mikä se on sanonut, että joo, mennään. Ja sitten ne matkalla maistraattiin sitten etsi ja löytää ystävä, joka voi olla todistaja vielä. Ja sitten ne menee sinne ja ne menee naimisiin. Ja heti sitten se tilaisuuden jälkeen se mies sanoi, no oli mahtava, moi. Ja lähtee sitten omalla tielle ja silloin tällä heikka käydä ehkä se naisen luona ja sanoo, että mahtava tämä avioliitto ja kiva nähdä sua. Ja sitten se jatkava elämää ja vaikka elää toisten kanssa myöskin ja vaikka mitä tapahtuu hänen elämässä, mutta me kaikki tiedetään heti, tämä on ihan niin kuin absurdi tilanne. Ei se mikään avioliitto ole. Mutta tämä on evankeliumi tänä päivänä, kun ei tajuta, että se on liitto Jumalan kanssa. Jos me ollaan liitossa Jumalan kanssa, totta kai me eletään hänen kanssa. Se on elämä hänen kanssa. Ei se, että on odottamassa elämä taivassa, vaan se on nyt. Se on ihan kaikkinen elämä heti. Ja hänen valtakunnassa ja sitten hänen valtakunta levii meidän kauttamme. Siinä on niin kuin päämäärä. Mutta jostain syystä länsimaailmassa se on muuttunut. Mä väitän, että tämä on ihan saatanan suunnitelma ollut, koska jos meillä on semmoinen taivas evankeliumi, me ollaan aika tehotonta porukkaa myöskin, koska meillä ei mitään päämäärä kasvaa tai kuunnella Jumalan ääni tai toimia Jumalan kanssa. Miksi meillä olisi motivaatio tehdä näin? Mä huomaan, miten tämä vaikuttaa myöskin, miten me käsitellään luento. Kun mä aloin niin puhua oppilaille siitä, että meidän vastuu esimerkiksi, että miten me ostetaan vaatteet tai ruokaa, että mistä ne tehdään ja miten me sitten tehdään, kun ne ei ole enää kelvollisia käyttää, mihin me laitetaan ne. Ja että me mietitään niin kuin niistä kaikista asioista ja oppilaat sanoo, että ei ne välitä semmoisesta, vaan että on halpa, se on tärkeää. Että saadaan niin kuin halvat vaatteet, se oli se pointti. Tai halvat ruoat. Mä sanon, mutta eikö sulla mitään vastu siitä, että joku on tehnyt orjatyötä, että sä saat sun halpaa vaikkapa suklaa? Ja joku sanoo, no kun en mä tiennyt. Ja voiko Jumala edessä sanoa, että en tiedä? Onko se vastaus oikeasti mihinkään? Mutta se liittyy tähän taivasevankeliumiin. Jos uskovaisena mulla on sellainen ajatus, että mä odotan vaan taivas ja Jumala tulee tuomaan tämä maailma, no miksi mä satsaisin sen tähän? Miksi mä välittäisin tämmöisistä asioista? Mutta mä sanon, että ei Raamatussa puhuta näin, vaan Jumala haluaa nimenomaan levitä hänen valtakuntaan, hän haluaa palauttaa ennalleen asiat. Ja tällainen niin kuin vääränlainen niin kuin käsitys evankeliumista, sillä on oikeasti suuria vaikutuksia, miten me eletään uskovaisina tässä maailmassa. Ja sotilainen nimittäin.
Ja sitten toinen juttu, vai oikeasti, menen siihen toisen juttu. No mulla oli tästä vielä hetkeksi, mulla oli evankeliumista muutama sitaraus, mutta ehkä yksi niistä voisi vaikka lukea. Evankeliumi on hyvä uutinen siitä, että Jumala teki sen, mitä oli aina luvannut tekevänsä. Se on julkinen tiedotus siitä, että jotain on tapahtunut, joka muuttaa koko maailmaan. Eli se ei liity vain taivaaseen, vaan se muuttaa tämä maailmaa. Toinen, mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Evankeliointi ei ole siitä, että yritämme saada ihmiset taivaaseen sitten, että he tekevät päätöksen ja sanovat rukouksen. Me kutsumme ihmiset uuteen todellisuuteen, jonka Jumala on tuonut, ja auttaa heitä elämään sen todellisuuden mukaan nyt. Tämä tapahtui katsomalla ja luottamalla Jeesukseen siihen, jonka hän lähetti. Niin. Tästä voi puhua tosi pitkä, se on ihan toinen puhe oikeastaan. Eikö tässä ole se mielenkiintoinen pointti, että tuo evankeliumi oli Rooman valtakunnassa niin kuin tiedonanto siitä, että sota on ohi ja että se on voitettu. Ja siinä oli riemukulkue ja ilmoitetaan sen sodan lopputulos ja mitä on valloitettu. Tämä viittaa myös siihen, tämä evankeliumi niin Raamatussa. Niin. Kyllä, ja erityisesti... Käytettiin peräti sitä sanaakin evankeliumissa. Kyllä, se sana evankeliumi erityisesti käytettiin Rooman valtakunnassa keisarista. Se oli se... Keisarin ilmoitus kansalle siitä, että sota on voitettu. Niin, se, että keisari, Jumalan poika, keisari, on tullut ja hän on saanut järjestykseen. Niin tietysti se olisi hyvä uutinen roomalaisille, mutta niille, jotka hän just valoitti, ei välttämättä hyvä uutinen. Mutta se oli koko ajan, että nyt hän Jumalana, Jumalan pojana, hän hallitsee. Se oli se koko pointti. Se evankeliumi oli nimenomaan hänestä. Ja sen takia, kun luetaan vaikka Markuksen evankeliumi, mistä se alkaa, ja Luukan ja muuallakin Uudessa testamentissa, heti kun puhutaan Jeesus Jumalan poika pelastaja ja se hyvä uutinen, eli evankeliumi hänestä, se oli poliittinen viesti. Että keisari ei ole oikeasti Jumalan poika ja se evankeliumi oli hänestä, vaan se on Jeesus. Ja Jumala on todistunut sen nostamalla Jeesus ylös kuolemasta. Keisari ainakaan voi väittää näin. Se oli sillä lailla in your face. Sellainen niin viesti, poliittinen viesti niin kuin keisarille. Tässä niin kuin Paavali varoittaa meitä filosofiasta. Se on mun seuraava asia, mistä haluan puhua. Eli se toinen asia, miksi meillä elää niin kuin sotilaat, on se, että meillä on väärä ymmärrys Jumalan huolenpidosta. Se sana englanniksi on providence, mutta suomeksi on niin kuin vanhoja sanoja. Mikä se oli se yksi? Kaitselmus, oliko se? Ja sallimus oli nämä kaksi kuulemma kirkollissanat, mitä käytetään monesti siihen, mutta mä laitan huolenpito, koska se on ehkä lähempänä, mitä me puhutaan oikeasti. Filosofia on johtanut meidät harhaan, mä väitän, tässä länsimaailmassa. Ja me ei vaan huomata. Paavali varoitti tästä asiasta jo hyvissä ajoissa. Hän sanoi, että pitäkää varanne, ettei kukaan houkuttele teitä harhaan tyhjille ja pettäville viisauden opeille. Siis englanniksi se sanoi nimenomaan filosofille, jotka nojautuvat ihmisten perinnäisiin käsityksiin ja maailman alkuvoimiin, eivätkä Kristukseen. Samalla tavalla 1. Timotiuksessa 6. luvussa Paavali sanoi, pidä tallessa Timotius se, mikä on uskottu sinun haltuusi, torjuu jumalattomat tyhjät puheet, mikä on tämä filosofia periaatteessa, ja vastaväitteet, joita tiedon nimellä kulkeva valhetieto keksii. Muutamat ovat ryhtyneet sen tunnustajiksi ja ovat eksyneet pois uskosta. Tämä on niin kuin varoitus, että ollaan varovaisia filosofian kanssa. Mä mietin, että ei ole harvinaista, että nuoret esimerkiksi kasvaa uskovaisten kodissa ja sitten kun menee yliopistoon tai lukioon ja sitten yliopistoon, että menetään uskonsa. Miksi? Kun siellä opetetaan filosofia. Ja siellä nimenomaan filosofia tarkoittaa viisauden rakkaus. Kreikan sanat filio, joka tarkoittaa rakkaus, ja sofia, joka tarkoittaa viisaus. Eli sen pitäisi olla niin kuin hyvä juttu, mutta valitettavasti, koska se filosofia monesti nousee nimenomaan Jumalan sanan vastaan, se on se päämäärä siinä näyttää ihmisten viisaus oikeasti. Ja miten sitten Raamattu on niin kuin lasten
tekemä kirja ja on turhaa semmoista uskoa enää tänä päivänä. Ja sitten monet nuoret sitten kokee aika monen stressitilanne ja antaa periksi lopulta ja päättää, että joo, miksi mä olin edes kiinnostunut uskon asioista ja jatkaa sitten sen jälkeen ilman Jeesusta. Ja se on hyvin, hyvin surullista. Ikävää. Muistan itse oma yliopistoaika, kun professorit hyvin suora sanoi, että toi on ihan lastenmaailma, miksi kukaan uskoisi semmoista Aadam ja Eevan tarinaa, että ihan tyhmä. Ihan aika suora teksti kyllä tuli siellä monesti. Ja huomaat, se on niin kuin se, siis sillä lailla koululaitokset tai niin kuin lukio ja yliopisto on sellaisia paikkoja, missä nimenomaan vihollinen yrittää syöttää hänen filosofiaa. Ihan lyhyt kommentti siihen, että sano vaan. Ei ehkä monestikaan varmaan iso ongelma ole se, että lukee niin sanotusti filosofiaa tai perehtyy filosofian historiaa, vaan se meidän kulttuurissa vaikuttava itsestäänselvänä pidetty filosofinen pohja. Humanismi, ateistinen humanismi. Ehkä myös länsimaisen kulttuurin taustalla oleva Platonin ja kreikkalainen ajattelu. Sä oot nyt mennyt just siihen, mistä mä meinaan puhua. Sä oot se. Sehän sieltä hyötyy ateistinen humanismi. Itse asiassa vielä 2 oppia, jotka on täysin ristiriidassa keskenään, niin ei voida lainkaan laittaa yhteen. Niin ne on vaan laitettu. Kyllä. Siis tämä on se juttu. Mä sanon, että me ei tajuta uskovaisiin, että tämä länsimainen filosofia vaikuttaa myöskin, miten me ajatellaan Jumalasta. Ja sen takia, vaikka ollaan uskossa ja olisi monesti niin hyviä ajatuksia, kuitenkin ollaan tehottomina ja eikä taju miksi. Ja se on se, että koska meidän käsitys Jumalasta, mitä otetaan niin itsestään selvänä, se tulee nimenomaan sieltä filosofiasta. Tästä puhuin vähän viimeksi myöskin. Mutta mä löysin netistä tällainen kaava, mikä vähän avaa se juttu. Platonin ymmärrys ajasta ja Jumalasta. Tässä näkee, että hän opetti ja Augustinos alkaen kirkko omaksui tämä käsitys ja alkoi tulkita Raamatun kautta, mikä on hyvin surullinen, koska Raamattu opettaa ihan jotain muuta, mitä mä näytän kohta. Eli hän ajatteli, että ei ole olemassa niin kuin, että Jumala on niin kuin ajan ulkopuolella ja täysin muutumaton. Että mitä me tehdään ja mitä me eletään tässä, se ei vaikuta Jumala ollenkaan. Hän on siinä kaiken yläpuolella, mikä kuulostaa hirveän hyvältä, mutta se ei kuitenkaan raamatullinen. Eli ei oikeasti alku ja loppu, vaan se aika on vähän niin kuin, se todellisuus on ikuisuudessa ja tämä aika on vähän niin kuin snapshot, se on vähän niin kuin kuva siitä. Sanotaan englanniksi, että eternally is the form and we're just an example. Eli mikä se on suomeksi, se on se perusmuoto on tämä ikuisuus, ajaton ikuisuus. Eli ei voi ajatella, niin kuin hänen maailmassa ikuisuus on just semmoista, että siinä ei ole aika ollenkaan. Timelessness. Mutta Raamattu ei kuitenkaan opeta semmoista. Ja Jumala, joka on siellä, hän on täysin niin kuin ulkopuolella kaikesta, mitä täällä tapahtuu. Ja sen takia ajatellaan, että heti sitten kun kuolemme, me mennään siihen niin kuin timelessness, semmoiseen niin kuin olotilaan. Ja se vaikuttaa paljon asioita, kun tulkitaan Raamattua. Eikö nyt taivaasasioiden täytyy tapahtua peräkkäin? Siinä mielessä sen täytyy olla ajallista, vaikka se olisikin ikuista. Niin. Ei se voi olla kaaos tai absurdi tila. Niin, mutta siis jos aletaan niin kuin mennä Platonin niin kuin maailman ja tapa ajatella, sitten se koko käsitys Jumalasta on hyvin erilainen kuin mitä Raamattu opettaa Jumalasta nimittäin. Esimerkiksi Raamatun aikakäsitys on tällainen, että Jumala loi kaikki ja sitten aika niin kuin alkaa ja menee eteenpäin ja sitten tulee risti ja sitten vielä on tulossa tuomiopäivä. Siinä lukee selkeästi sanassa, luetaan se paikka apostolin teosta 17:30-31. Näet sä, Virpi? Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on kärsinyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Sillä hän on säätänyt päivän, jona hän on tuomitseva maanpiirin vanhurskaudessa sen miehen kautta, jonka hän siihen on määrännyt. Ja hän on antanut kaikille siitä vakuuden herättämään hänen puolestaan. Eli tässä me nähdään, että Jumala on säätänyt päivän. Tässä ei lukee, mutta kreikan kielessä, kun puhutaan ikuisuudessa, se kirjaimellisesti tarkoittaa aika ajan jälkeen. Eli tavallaan kuin semmoinen jatkuva aika. Se kirjaimellisesti tarkoittaa aika ilman loppu.
Ei siinä mitään käsitys niin kuin timelessness, eli siis ajattomuudesta. Ei ole mitään semmoista käsitys kreikan kielessä, eikä Raamatussa käytetään missään, vaan semmoinen jatkuva aika. Niin, eli Jumalalla myöskin on tulossa tämä tuomiopäivä. Hänkin on odottamassa tämä päivä Raamatun mukaan. Se ongelma on meillä kuitenkin, että me taistellaan siinä, kun puhutaan kun sanotaan semmoisia lauseita, että Jumala odottaisi jotain. Ei, mutta hän on Jumala. No miksi sä ajattelet, hän on ajan ulkopuolella. No miksi sä ajattelet näin? Jaha, Platon. Siitä se tulee. Se on meille niin kuin default. Me ei edes tajuta siitä. Se on meille niin kuin totta kai se on. No miksi se on totta kai? No miksi sä ajattelet näin? Siis se on niin kuin meillä on syötetty tässä kulttuurissa. Ei vaikka olisi lukenut filosofia. Se on äidin maidossa tullut nämä asiat. Sillä lailla. Mennään eteenpäin. Ja mä haluan, tänään ei voi niistä välttämättä syventyä niin kuin hirveän paljon niihin asioihin, mutta vähän niin kuin ainakin puhutaan niistä. Ja mä haluaisin väittää, että olemme turtuneita pahuudelle maailmassamme. Ja tämä on toinen juttu, mitä mua on niin kuin yllättynyt siitä, että kun mä oon lukenut historiaa ja lukenut esimerkiksi Augustinus esimerkiksi, ei uskonut, että paha on olemassa. Se on vaan hyvän puutetta. Ja jotenkin mä uskon, että jos me ollaan sodassa ja me nähdään sota niin kuin se on, todella sen pahuudessa, ja silloin me eletään vähän eri lailla, eikö niin? Jos ajatellaan nämä pakolaiset, jotka lähtee sieltä sodan keskeltä, heidän niin kuin virjostila, heidän niin kuin tapa ajatella ja elää on todella vaikuttanut siitä, että ne on ollut sodassa ja sodan keskellä. Jos me uskovaisena oikeasti nähdään pahaa sellaisena kuin se oikeasti on, totta kai se vaikuttaa, miten me eletään. Mutta tämä menee takaisin siihen meidän käsityksen Jumalasta myöskin, miten me ajatellaan Jumalasta, koska me halutaan ajatella, että Jumala kontrolloi kaikki ajan ulkopuolelta täysin. Ja silloin emme myöskään otetaan pahaa vakavasti, kun me ajatellaan, että Jumala kuitenkin kontrolloi kaikki. Eli saatana, tämä oli mulle uusi sana tänään, saatana tuudittaa meidät uneen. Eli se on hänen päämäärä, että jos me otaisiin unessa, niin silloin me emme ole hänellä haittaa. Se on ihmeellinen juttu. Mä etsin huvikseni Raamatusta Uudessa testamentissa. Onko montako paikka, missä Paavali sanoi, että meidän pitäisi herätä? Siinä oli monta kohtaa. Ja se on ihmeellinen juttu. Monesti kun hän puhuu heräämisestä, hän puhuu heti sodasta. Että me ollaan niin kuin, meidän virjastila heti pitäisi olla sellainen, että me ollaan hereillä, eikä yöllä vaan päivällä olla. Ja hän sanoi, ja meidän pitäisi laittaa heti päälle sitten sota-asusta. Tesalaiskirjassa esimerkiksi hän puhuu siitä. Eli tämä on se haaste. Katsotaan tästä pahuudesta vähän enemmän, mikä on mun mielestä vaikuttanut meidän kristinuskon niin kuin tapa ajatella pahuudesta negatiivisella lailla, on tämä Augustinus, niin kuin mainitsin hetki sitten. Mä luen englanniksi tämä ensin ja sitten yritän vähän tiivistää. Hän sanoi, että evil does not exist at all, and not only for you, God, but for your created universe, because there is nothing outside it which could break in and destroy the order which you have imposed upon it. But in parts of the universe there are certain elements which are thought evil because of a conflict of interest. Eli miten se voidaan tiivistää toi suomeksi? Niin, eli pahaa ei ole olemassa ollenkaan, että me ehkä ajatellaan, hän sanoi, että jotain on paha, mutta se on kuitenkin vaan conflict of interest, eli mikä se on suomeksi? Se on vaan, eturistiriita. Et se on hänen tapansa selittää asioita. Se on sen takia, koska Augustinus, ja miksi mä nyt siteraan Augustinus tänään, niin jotkut voi miettiä, onko tämä oikeasti tärkeä? No, koska Augustinus nimenomaan on se teologi, joka vaikutti koko kirkko enemmän kuin kukaan muu. Siis katolinen kirkko ensinnäkin ja sitten Luther ja koko reformaatio. Hänen kirjoitukset on ja hänen tapa ajatella on niin vaikuttanut koko
kristinkunta, enemmän kuin kukaan muu, mä sanoisin. Erilaisille kristittyille hän on vielä jonkunlainen legenda ja vaikuttaja. Ykkösmunkki ehkä. Kyllä. Mutta hän oli nimenomaan omaksunut Platonin tapaa ajatella Jumalasta ja ajasta, joka on hyvin haitallista. Ja myöskin pahuudesta. Ja mä näin, että tässä on se suuri ongelma meille. Se ristiriita on ristiriita olemassa, mutta se ristiriita on se, että me ei oteta Raamatusta, mitä me ajatellaan pahuudesta, vaan Platonilta. Se tarkoittaa sitten, että emme halua ottaa pahuutta vakavasti, koska meidän pitää silloin ottaa vastuuta. Me vaan ajatellaan, että se on Jumalan käsissä. Että se tuntuu meille hirveän helpottavalta ajatella, että Jumala kontrolloi kaikki yksityiskohtaisesti. Että se meille niin kuin tuntuu hyvältä ajatella näin. Ja sen takia me puhutaan englanniksi about the blueprint, God's blueprint, Jumalan suunnitelma. Platonin Jumala kontrolloi kaikkia tarkasti, jopa pahuutta omia tarkoituksiaan varten. Ja kristinusko, niin kuin sanoin, omaksui Platonin näkemyksen Jumalan Augustinuksen kautta. Tulos, emme usko voivamme vaikuttaa asioihin, eikä meillä ole suurta tarvetta edes yrittää loppujen lopuksi. Raamatun hengellinen sotaperspektiivi kertoo meille, että Jumala on valinnut toimia radikaaliin epävarmuuden ja aidon riskin kanssa. Tämä on mun mielestä niin se olennainen asia, missä meidän ajatusmaailma pitäisi muuttua. Mä sanon vielä uudestaan. Raamatun hengellinen sotaperspektiivi, joka löytyy Mooseksen ensimmäisestä kirjasta ja ilmestyksen viimeisen jakeeseen asti. Eli Jumala on sodassa. Tämä on se tilanne, missä me ollaan oltu aina. Kertoo meille, että Jumala on valinnut toimia radikaalin epävarmuuden ja aidon riskin kanssa. Eli hän teki sellainen päätös. Jumala on Jumala ja kaikki valtias, mutta hän päätti luoda ja antaa meille vapaus. Ja silloin oli mahdollisuus, että asiat menee pieleen ja meni. Jumala loi enkelit ja ihmiset vapaiksi toimijaksi ja me voimme vastustaa häntä aidosti, me voidaan vastustaa. Että se ei ole vaan niin kuin, että se niin kuin näyttää vaan siltä. Ja Daniel on hyvä esimerkki siitä. Persian valtakunnan enkeliruhtina seisoi vastustamassa minua 21 päivää, sanoi Gabriel. Mutta katso, Mikael, yksi ensimmäisistä enkeliruhtinaista, tuli minun avukseni, sillä minä olin jäänyt yksin sinne Persian kuningasten tykö. Tämä Raamatun paikka on yksi monista mun mielestä, ehkä tämä on yksi erityinen sillä lailla, että se avaa meidän silmän näkemään hengellisen todellisuuden enemmän kuin ehkä muualla. Eli me nähdään, että Jumala on antanut valta aikanaan. Kun hän loi kaikki, hän on antanut valta tietylle enkelille, että sä oot niin kuin valvomassa tämä alue. Tämä on sun vastuussa. Ja sulla on valta nyt tässä. Ja silloin kun hän teki näin, ja tämä enkeli, silloin oli oikeasti mahdollisuus kääntää Jumalaan vastaan. Ja näin hän on tehnyt. Ja tässä me nähdään, että vaikka Jumala itse lähettää vastaus, se enkeli on päättänyt toimia Jumalan vastaan. Ja vaan kun Mikael tulee avuksi, silloin vasta se vastaus pääsee Gabrielin kautta Danielille. Eli mitäs me nähdään sitten Raamatussa, tämä menee vastaan, mitä me ollaan monesti ajateltu. Me nähdään, että Jumala päätti jakaa valta. Eli tämä keskeinen teema Raamatussa ja varhaisilla kirkkoisillä oli, että Jumala on sodassa pahuuden kanssa. Ja oikea sota, ei vaan sota, että se näyttäisi sodalta, mutta kuitenkin hänellä on se suunnitelma koko ajan ja hän tietää, mitä hän on tekemässä niin, että hän tietää kaikki vihollisten jutut ja kaikki. Ei se sellainen ole, että hän itse käyttää vihollinen ja sillä lailla hän niin kuin määrää, mitä vihollinen tekee. Ja koko ajan niin kuin hän on niin kuin kontrollissa koko ajan kaikesta, niin kuin Platonen on sanonut. Ei Raamattu opettaa semmoista. Vaan tämä näkökulma on, että Jumala on jakanut valtansa oikeasti. Ja maailmankaikkeus on Jumalan päätöksessä enemmän sitten, tämä voit sanoa, onko se oikea sana, en tiedä. Tästä voi oikein väitellä. Demokraattia kuin monarkia, mutta onko se demokraattia, en tiedä. Jumala on kuitenkin kuningas
Ja hän on sen luonut kaikkia. Hänelle kuuluu kaikki valtius. Mutta hän on päätänyt antaa valta enkelille ja ihmisille. Hän on rajoittanut itsensä ja antanut meille mahdollisuus vastustaa häntä oikeasti. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin, jos joku epäilee, me voidaan alkaa katsoa vähän tarkemmin, mitä pahaa tapahtuu tällä hetkellä maailmassa. Ja jos joku haluaisi väittää, että nuo pahat asiat, mitä tapahtuu, kamalia julmia tekoja, vaikkapa natsin aikana, ja haluaisi väittää, että Jumala oli niiden takana, meillä on suuria ongelmia meidän teologissa. Eli mitä siitä pitäisi tapahtua? Meidän täytyy antaa Jumalan uudistaa mielemme sanansa kautta. Meidän täytyy alkaa vastustaa pahuutta sen sijaan, että ajattelisimme sitä vain älyllisenä ongelmana. Tämä tarkoittaa, että tänä päivänä monesti kristillisessä piirissä puhutaan siitä, että miten voi olla hyvä Jumala ja paha. Ja tämä ongelma vaan syntyy silloin, kun meillä on platoninen tapa ajatella Jumalasta ja ajasta. Mutta jos meillä on raamatullinen käsitys, kuka Jumala on ja mitä hän on tehnyt, kun hän on jakanut valta, silloin meillä ei mitään ongelmaa pahan kanssa, vaan se, että miten me voidaan vastustaa sitä tehokasti. Koska paha tulee vihollisilta ja langenneilta enkeleiltä ja ihmisiltä, ja se ei ole Jumala ei ole vastuussa siitä. Ei ole mitään ongelmaa. Se ongelma on se, että miten me nyt vastustetaan sitä. Se, että me väitellään näistä asioista eikä vastustetaan, vihollinen on hyvin tyytyväinen sitten. Eli meidän täytyy alkaa elää niin kuin oltaisiin sitten sodassa, koska me ollaan. Ja mä sanoisin ihan lopussa käytännön juttu on se, että tämä haastaa meitä, että oikein kuunnella Jumalan ääni ja antaa meille ohjeet, miten meidän pitäisi toimia ja miten me vastustetaan pahuutta. Kuka haluaa arvata, mikä oli Jumalan vastaus pahuudelle? Paras vastaus, urbaton vastaus, missä hän voitti pahaa. Mitä se oli? Me kaikki tiedetään. Ristille, eli Jumalan vastaus pahuudelle on sacrificial love. Mikä se on suomeksi? Mitä? Uhrautuva rakkaus. Uhrautuva rakkaus. Sanoinko mä oikein? Uhrautuva rakkaus. Sacrificial love. Tämä oli Jumalan vastaus pahuudelle. Eli kun puhutaan siitä, että meillä on hengellinen sodankäynti, monesti me ajatellaan, okei, me nyt taistellaan ja jotenkin ollaan vihaisia ja aggressiivisia, mutta ei se ole semmoista. Meidän sota on ihan erilainen. Me siunaamme meidän vihollisia. Me rakastamme heitä. Me avataan meidän kodit ja annetaan heille ruokaa ja juottavaa ja vaatteet. Puhutaan heitä. Eli tämä on niin aika radikaali vastaus pahuudelle. Eli pidetään nyt mielessä, kun puhutaan sodasta, että kuitenkin meidän sota ja meidän tapa toimia on ihan erilainen kuitenkin kuin vihollisen. Ja pitäisikö meidän pelätä sitten, että kun Jumala ei kontrolloi kaikki, että tämä koko homma voi mennä ihan pieleen? Meidän täytyy muistaa, mitä Jumala sanoi Jesajassa ja Jesajan kautta, kun siellä vertailtiin Jumalaa ja nämä väärät jumalat. Jumala itse sanoi Jesajan kautta, että minä sanon, mitä mä tuun tekemään, ja mä tuun tekemään sen, eikä se ole teidän väärät jumalat. Eli jos Jumala päättää tehdä joku asia, niin kuin lähetä Jeesuksen, ei mikään voi estää siitä. Eli me luodaan tulevaisuus Jumalan kanssa, ja me vaikutetaan, miten tämä historia kulkee, mutta tuomiopäivä on määrätty. Ja me kaikki seisomme siinä vastuussa, mitä me ollaan tehty tässä sodassa. Ja mä haluan rohkaista meitä heräämään siihen todellisuuteen, että meillä on suuri rooli. Todella suuri rooli. Se on pikkusen pelottava, jos sanon ihan oikein. Että mä en ainakaan halua elää semmoisessa virjustilassa, että mä oon koko ajan stressaantunut siitä, että mä oon sodassa. Jumala toisaalta haluaa, että mä elän siinä tilassa, että mä oon kuitenkin tietoinen siitä, että mä oon sodassa. Ja täysin luotan hänen henkiin, että hän puhuu mulle ja ohjaa minua. Eli Jumala haluaa, että me puhutaan niin kuin herätyksestä tänä päivänä tosi paljon. Jumala haluaa, että me heräämme oikeasti hänen todellisuuteen. Toivottavasti
tästä ei tule mitään masentavia ajatuksia teille, vaan oikeasti rohkaisu omassa uskon elämässä.